Virtanen. Virtanen yrittää kaukaa ratkaisua. Maali! Siinä on yksi Veikkausliigan tämän kauden upeimmista osumista tähän mennessä. Taidokas laukaus Jani Virtaselta. Hän yritti jo ensimmäisellä puoliajalla vastaavaa ja nyt se onnistuu. Mikko Vilmunen on yllätetty JJK-johtoon lukemat 1-0 ja millä tavalla? Kerta kaikkiaan huipputaidokas laukaisu, nopea kuoletus ja oikeastaan samanaikaisesti laukaus jo lähtee tässä näin. Ilman kuoletuksia siitä puolivolleista Jani Virtanen pääsee ohittamaan Vilmusen JJK-johtoon. Otteella vähän vaikea asentokin vielä, mistä joutuu lähteä laukomaan. Nerokas ratkaisu kotijoukkueen johtoon. Se ei käyttänyt paikkaansa hyödykseen ja näin kotijoukkue